Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tätä ihan ihmisluontoa, että sehän on hyvin mielenkiintoinen, aivan ainutlaatuinen. Silloin kun ihmiset tekee tätä puijaamista ja vilppiä, niin siinä välillä oikein mielikuituksella ei ole rajoja. Ja nyt kansainvälinen yleisurheiluliitto rupesi selvittämään sen lisäksi, että siellä on näitä doping-tutkimuksia tehtyjä testejä, ja ruvettu sitten tutkimaan tämmöinen komitea, joka tutki sitten, mitä muuta vilppiä tehdään. Ja kyllähän sieltä paljastui aika mielenkiintoisia. Esimerkiksi tietyissä maissa on tehty niin, että ikä on laitettu alempi, jotta päästään näihin nuorten sarjoihin ja saadaan MM-mitalleita ja muuta tällaista. Toinen on ollut sitten tämmöinen tulosmanipulointi, eli yhtäkkiä tulosrajat, saadaan rikkiä, saadaan tuloksia, jotka on aivan huimia verrattuna siihen, mitä tämä kilpaurheilija on aikaisemmin ja sen kilpailun jälkeen sitten pystynyt esittämään. Ja kun näitä sitten on katsottu, niin aikamoinen lista sieltä on löytynyt tällaista vilpillisyyttä. Eli Sehän on se, että pidetään joku sisäpiiri kisa ja siellä sitten vähän manipuloidaan niitä tuloksia ja saadaan hirveitä aikoja. Tätähän on niin kuin epäilty jo pitkään näiden Euroopan mestaruus- ja MM-kisojen tulosrajojen saavuttamiseksi, että niitä tehtäisiin tällä tavalla. Koska sitten taas itse kisoissa ennen tätä yhtä ihmeellistä kilpailua, Ihmisen suoritus on ollut tietyllä tasolla, eikä se ole missään vaiheessa kohonnut sille tasolle, mikä olisi vaikka mm-raja tai EM-raja. Ja sitten yhtäkkiä hän sen saavuttaa. Ja sitten kun menee kisoihin, niin ei, ei taaskaan saavuta. Ja tämä on oma juttunsa, mutta tämä nuorten, että sehän on filpillistä. Jos muutetaan sitä ikää, niin ei, se ei ole. Ja tämän tulosmanipulaation takia. Tuota, tietysti näissä suurissa yleisurheilumaissa ne on isoja organisaatioita ja siellä on vaikea, siellä on sähköiset ajanotot ja siellä on tarkkailijoita niin paljon että ei, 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 ole luultavaa, että ne lähtisivät niin kuin kovin suureen vilppiin. Mutta me ei en tiedetä, että siis voihan sellaistakin olla esimerkiksi Afrikan maissa, joista, joista nyt sitten laajemmin ei ole ollut Tietoa. Mutta joka tapauksessa niin tulosmanipuloinnin takia mustalle listalle on päätynyt tämmöiset maat kuin Albania, Armenia, Georgia, Kirgisia, Moldova, Turkki ja Uz Uzbekistan. Aika mielenkiintoista, että yleensä usein näillä vilppilistoilla ja tämmöisillä listoilla Turkki esiintyy. Turkkihan haluaa kunnostautua ja sen johtaja Erityistetty ja Turkkihan on hämmästyttävän hyvin tavallaan pärjännytkin, ottaa huomioon kuitenkin maankin koon ja, ja sitten sen tai urheilutaustan, että se ei ole totuttu näkemään turkkilaisia sentään ihan MM-kisoissa huipputuloksia tekemässä ja pärjäämässä. Mutta tämä vaan kertoo, että kaikkea ihmiset käyttävät jopa yleisurheilua ö, omien tarkoitusperiensä ajamiseen. Ja ajatelkaapas nyt Turkki, ei siellä pysty esimerkiksi tämmöistä tulosmanipulaatiota todellisuudessa. Erdogan hallitsee tuota maata itsevaltiaana ja hänellä on lonkerot joka puolella. Niin kyllä se varmasti on vähän niin, Venäjähän on ollut pois juuri kun siellä on ollut systemaattista niin dopingia, varmasti tulosmanipulaatioja vaikka mitä. Sehän oli aika mielenkiintoinen juttu aikanaansa. Eh, oliko se sitten valtiojohtoista dopingia, mitä tahansa. Tämä ei ollut tavallista dopingia, niin oliko se Postonin maratonilla niin eh, kolme venäläistä, jotka oli siis saman eh, samannäköisiä ihan. Minusta oliko ne veljeksiä ja identtisiä veljeksiä. Joka tapauksessa ne juoksi sillä tavalla, että se maratonin jakoivat kolmeen osaan ja ne vaihto kaveria. Numerolappu oli sama tai näin, mutta siis, siis se vaihti sitä numerolappua hyvin nopeasti, koska siinä on ne tunnistinhommat, niin ei sitä voi väärentää. Niin piti vaihtaa nopeasti. Ja nyt joku näistä katsoista huomasi sen ja taisi ottaa kuvaankin siitä. Ja he jäävät kiinni. Totta kai jos kolme juoksia, jokainen juoksee täyttä, vaan yhden kolmannosan maratonin, niin kyllähän se lopputulos on, aika huimasti parempi. Ja näissä maratonissahan on valtavista rahoista, kysymys ainakin siellä kärkipäässä. Moni ei ole tullut ajatelleeksikaan, että kun näitä kuuluisia maratoneja järjestetään, niin ne palkkiot voi olla aivan uskomattomankin suuria. Jotenkin se houkutus tehdä jotain vilpillistä varmasti, niin kuin kaikessa toiminnassa niin on olemassa. Mutta se, että nyt kun me puhutaan turkista ja se tuntuu koko ajan Turkki monesti aika vilpillisesti, siis hän ei johtu varmaan Turkin kansasta, vaan vaan tästä johtajasta. Niin onhan se tietysti aika hassua, että meidänkään media niin kun ei ollenkaan tuo esille sitä, että Erdogan voi olla hyvinkin varmaan niin sanotusti kiero. Ja hänelle intresseissä voi olla Suomen ja Ruotsinkin NATO-jäsenyyden pitkittäminen, ja puhutaan, että että ei ainakaan ennen ensi kesää siitä tule. No sehän voi jatkua. Joten kyllä tämä tietysti on surullinen asia Suomen kannalta siinä mielessä, että kun siinä tavallaan kiirehdittiin, haluttiin kaikki nopeasti tehdä ilman kansanäänestystä, niin mentiin sitten allekirjoittamaan joku tämmöinen sopimusta tekemään Turkin kanssa sopimus jonka niin kuin tulkinnasta ei tehty mitään erillistä sopimusta. Eli siis, siis sehän on aika tyhjän kanssa, jossa teet jonkun sopimuksen, mutta te olette eri mieltä, mitä se tarkoittaa. Niin kyllähän teidän täytyisi sopia niistä käytännöstä, mitä se tarkoittaa. Ja nyt sen takia tässä Suomen NATO-jäsenyys viipyy, siellä on Unkari vielä ja Slovakia on, tuota, jotka ei ole ratifioinut. Eli onhan tämä nyt aika suuri moka. Sitä on ajateltu koko Suomen ulkopolitiikan ja historian ehkä suurimmaksi asiaksi hakea sitä NATO-jäsenyyttä ja sinne sitten päästä, niin, niin sitten ei vaivauduta kunnon diplomaatiaa tekemään. Mutta se on ehkä nyt juuri tämän nykyajan ja tämän hallituksen ja hallinnon Tällainen piirre, että sutastaan asioita, kunhan nopeasti vaan päästään pois käsistä, eikä oteta vastuuta. Tämmöisessä maailmassa me elämme ja meidän pitäisi ottaa huomioon tosiasiat, Ihmien, minkälainen ihminen on ja minkälaisia on nämä johtajat ja kaikkia. Silloin kun ruvetaan tekemään sopimuksia tai käsittelemään tai arvioimaan tulevaisuutta, niin se pitäisi olla realistista. Pitäisi perustua realistisiin tosiasioihin eikä vaan joihinkin mielipiteisiin tai mielen ailahteluihin. Tämmöistä. Jos haluat olla miettimässä näitäkin asioita minun kanssa, niin älä epäröi hetkeäkään, tilaa tämä kanava ja se ei maksa mitään. Ja jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Ja peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, sen tärkein asia. On, että tämä pohtiminen, jota on tarkoitettu että sinä teet, minä vaan annan ärsykkeitä pohtia näitä asioita niin, niin että se leviäisi mahdollisimman laajalle. Sillä, sillä tavalla me palvellaan tätä meidän yhteiskuntaa, toinen toisiamme ja saadaanpa vielä omaa aivotoimintaakin liikkeelle. Kiitos paljon. Hei hei!